Liisa Tuovinen, sinä olet äänestänyt monta kertaa kirkollisissa vaaleissa. Miten mieltä sinä olet niistä väitteistä tai ajatuksista, että eläkeläiset saa nykyään äänestää niin liian pitkään? Niin välillähän se oikeus olikin poissa ja mä suutuin siitä pahan kerran. Siis mä oon kaikenlaisissa luottamustoimissa ja mulla on kasteita, häitä, hautajaisia, työnohjauksia, sielunhoitoa. Mä teen hyvin paljon papin työtä ja mun en niinku ymmärrä minkä tähden mä en ymmärtäisi yhtä paljon kuin ennenkin näistä kirkolliskokouksen merkityksestä ja osais valita. Ja tietysti en oikein tiedä. Totta kai se on niinku tärkeää ajatella, että ne, jotka on niinku täyspäiväisessä työssä, ne on niinku erityisen tärkeitä. Mutta ajattelen, että jos on eläkkeellä eikä jaksa tulla äänestää, niin sitten jää äänestämättä. Mutta kyllä mulle se sopii oikein hyvin. Mitä mieltä sä olet siitä, että kun sanotaan, että papeilla on kirkolliskokouksessa liikaa valtaa, täällähän äänestää vain papit, ei muut seurakunnan työntekijät? Kyllä se on varmaan ihan totta. Papeilla on selvä privilegio tässä näin, että he on automaattisesti mukana siellä omalla kiintiöllä. Että se voi olla ihan hyvin totta, mitä sanotaan, että se on ehkä liian paljon. Onko sinusta ilmassa mitään sellaista, että tähän olisi tulossa joku muutos tai yleisempää keskustelua tää? No mä en ole kuullut. Että ei ole semmoista ilmaa, en ole hengittänyt, että tätä oltaisiin muuttamassa, mutta oikeastaan voisin kannattaa ajatusta, että se voisi laajentua seurakunnan työntekijäjoukossa myöskin laajemmalle, koska onhan meillä sitä osaamista ja ymmärtämistä ja näkemystä kaikilla työntekijöillä. Niin kun puhutaan vielä tästä diakonaatista, virasta, niin se tekee todennäköisesti, se voi vauhdittaa sitä. Niin jos ei nyt saada tätä diakonaattikysymystä ratkaisua, joka on siis iäisyyskysymys, niin tässä voisi olla yksi sellainen ilmeneminen siinä, joka sitten kirkastaa sitä diakonaattia ja kirkon virkaa kaiken kaikkiaankin. Että sitten jos ei siitä tule tulokseen, niin ehkä tällä tavalla voitaisiin olla vaikuttamassa kuitenkin vahvemmin mukana.